Ilmastonmuutoksen ratkaisee ne, jotka on tällä hetkellä päättävissä asemissa. Meillä on liian vähän aikaa mihinkään muuhun ajatteluun. Me muut, jotka ei nyt satuta olemaan vielä vallankahvassa, me voidaan lähinnä tuoda painetta. Kyllä muutoksen ratkaisee me kaikki. Eli kyllä meidän pitää kyetä kaikkien niin kuin osallistumaan tähän asiaan. Jokainen siitä niin kuin omasta lähtökohdasta, omasta kulmasta ja sitten aktiivisella vuoropuhelulla toisiamme ymmärtäen ja määrätietoisesti eteenpäin.